Moi, mun nimi on Höge. Tervetuloa mun kanavalle ja mun uuden videon pariin. Muista viimeistään nyt tilata mun kanavan ilmoitusten kerran, koska mun tavoite tälle vuodelle 2020 on saada täyteen täällä YouTubessa 100 000 tilaajaa, mutta mä en voi tehdä sitä ilman teidän apua, joten jos sä voisit tilata mun kanavan ilmoitusten kerran, niin se auttaisi mua todella paljon, ja mä myös arvostaisin sun apua todella paljon. Noin 55% kanavan katsojista tuon viimeisen kuukauden aikana on semmosia tyyppejä, jotka ei oo tilannut mun kanavaa, joten jos sä oot yksi niistä, jotka ei tilannut mun kanavan, tee se viimeistään nyt, eli tilaa mun kanavan ilmoitusten kerran, niin se auttaa mua todella paljon. Kaikille uusille tilaille, tervetuloa tähän Höge Gangiin ja tervetuloa mun kanavan uusille videoille. Ja mä arvostan sua todella paljon, muista se, sä oot ihan mahtava tyyppi. Noniin, eli moroa kaikille, se Höge täällä. Tervetuloa taas kerran uuden Minecraft-videon pariin tämmösen pikkusen tauon jälkeen. Mutta tosiaan, tämän päivän videossa me tullaan läpi tämmönen uusi monster kautta mobi tässä pelissä nimeltä Ark Illager, eli Arki Illageri. Tää Ark Illageri tai Arki Illageri on tulossa tähän peliin jossain vaiheessa ihan pysyvästi ja ihan virallisesti, mutta mä en ole ihan varma vielä, että milloin. Mutta tosiaan, alkaa tykkää tälle videolle, jos te odotatte sitä, että milloin tää Ark Illager tulee tähän peliin ihan virallisesti. Mutta nyt lähdetään suorata itse videon pariin. No niin, eli moroa kaikille, se Höge täällä. Hei, tervetuloa taas kerran uuden Minecraft-videon pariin. Hei, jättäkää ihmeessä tykkäys tällä videolla, jos myös te tykkäätte pelaa Minecraftia tai katsoa Minecraft-videoita. Mut tosiaan, tänne me tullaan reagoimaan kahteen Minecraft Dungeons videopelin tai pelin traileriin. Muistakaa tilata mun kanavan ilmoitusten kerran, jos ette vielä ole tehnyt, ja nyt lähdetään suorata itse videon pariin. Okei, eli tästä tää lähtee. Tää on tosiaan Minecraft Dungeons videopelin tämmönen traileri tai opening cinematic, eli niinku tämmönen avaus NS video tai avaus tämmönen cinematic juttu. Ja tässä on tosiaan tämä meidän Pillageri tai Illageri, josta tulee semmonen NS-velho. Tää on tosiaan karkotettu omasta kylästään tää tyyppi. Et kaikki niinku vihas sitä. Ja se oli niinku yksin joutunut tämmöseen niinku muita vastaan, et kuka ei ollut sen puolella enää. Et se niinku oli ihan yksin ja kaikki oli sitä vastaan silleen. Ja se löytää jotain todella mahtavaa ja todella pelottavaa itse asiassa. Näette kohta. Tai Illager siis tosiaan löysi jotain, joka tulisi muuttamaan sen elämän niin kuin ihan täysin ja ihan kokonaan. Ja muittenkin elämän, niin kuin, koska se on jotain oikeasti aika outoa. Elikkä ton. Orb of Dominance, elikkä niin kuin Dominance, mä meinaan suomeksi vähän niin kuin hallitsijan tai niin kuin hallitsevan tyypin semmoista niin kuin orbia tai semmoista niin kuin palloa. Eli tästä tuli vähän niin kuin hallitsija tästä tyypistä. Tai itse asiassa tuli hallitsija. Ja totta kai, kun kaikki vihasi täällä niinku sitä vastaan, niin nyt kun siitä tuli tämmönen hallitsija, niin se niinku haluu kaikki hallitsemaan, niinku, se haluu hallita kaikkia muita. Et se on niinku kaikkien hallitsija, vähän niinku itsehallitsija tai itsevaltias. Ehkä ei mikään kivoin juttu, mut kumminkin. Mä ymmärrän, miksi tuli tommonen kyllä. Et se oli niinku niin vihane ja se oli niinku vihaa muita kohtaan. Elikkä ton nimi on tosiaan Ark Illager, elikkä Arki Illageri virallisesti. Mutta Illager Wizard tai Illager Velho on mun mielestä parempi nimi. Elikkä tossa Minecraft Dungeons pelissä tosiaan on tarkoituksena varmaankin niinku päihittää tai voittaa toi Arki Illager, elikkä niinku Arki niinku vihollinen tässä pelissä. Ja tästä pelistä löytyy vielä toinen tämmönen trailer, mikä on tosiaan Gameplay Reveal Trailer, elikkä niinku peli tommonen esittely, että se niinku näytetään minkälaista gameplay siinä pelissä on, että niinku miten se toimii se pelaaminen ja mitä se niinku, miltä se näyttää ja niin edes. Mä katsotaan vielä tää tästä nopeasti. Tossa on tosiaan Redstone Golemi, jos ette tiedä mikä toi on. Toi on Redstone Golemi. Normaalisti on olemassa Iron Golemi, elikkä rautajättiläinen, ja toi on tosiaan Redstone, elikkä punakivijättiläinen. Tossa on tosiaan tommosia uusia monstereita kannas, jota vähän niinku tommosia tappelijoita tai taistelijoita. Tuolla pyörii aika paljon päätä, oli yhdessä skeletonia tossa. Ja tässä on niinku meidän tämmönen NS-pelaaja tai niinku mitä me pelataan. Tai mitä me niinku, millä me pelataan sit, kun me pelataan tätä peliä itse. Tää on kyllä todella kiinnostavan näköinen peli. Mä tuun varmasti pelata tätä peliä sitten aika paljonkin, kun tää niinku ihan virallisesti tulee niinku julki. Tää näyttää ihan siistiltä peliltä. Kuinka moni teistä aikoo pelata tätä peliä, kun tää tulee virallisesti niinku julki kaikille Xboxille ja Playkalle ja niin edespäin? Laittakaa kommentteihin, kuinka moni teistä aikoo pelata tätä peliä, kun tää tulee. Mä ainakin aion pelata tätä itse ihan varmasti. Tässä voi tosiaan myös päihittää tai päivittää siis omia tyyppejä ja niinku omia armoreita ja miekkoja ja niin edespäin. Ja näköjään pystyy myös niinku hiilata tai niinku elvyttämään omia tiimiläisiään. Ja pystyy myös pelata totta kai kavereiden kanssa, ei tarvitse pelaa yksin, jos ei halua välttämättä. Mutta voi varmaan pelata myös ihan yksinkin, jos haluaa. Ja tää on tosiaan vähän niin kuin kuvattu ylhäältä päin. Ei suoraan ylhäältä päin, mutta niin kuin silleen sivusta. Mä en tiedä, mikä ton kuvakulman nimi on suomeksi, mutta kumminkin. Minecraft Dungeons. Ja tossa on taas toi meidän Illager, Arki Illageri. Se pitää kyllä niin outoa ääntä oikeasti. Kattokaa toi, siis kattokaa toi kohta.
Kuunnakaa minkälaista ääntä se pitää. Toi on niinku niin outoa toi se ääni, mitä se pitää. Ahaa. Se on silleen, huh? Mitä ihmettä tapahtuu? Siis toi on oikeesti, mä odotan niin paljon, että mä pääsen tappelemaan tätä vastaan, että niin näkee, että minkälainen toi arkkielegeri on ja mikä sen tarina niin on, että miksi tuli niin paha. Tai me nähtiin jo, miksi tuli paha, mutta niin kuin, mä haluan tietää, että mikä sen niin päämäärä tai tavoite on, että haluatko se niin kuin voittaa kaikki, haluatko se niin kuin olla kaikkien haltija tai hallitsija, mikä se niin kuin lopullinen tavoite tai päämäärä tässä niin kuin pelissä tai sen omassa elämässään on. Laittakaa tuonne kommentteihin, mikä on teidän MP tai mikä on teidän veikkaus siitä, että mikä ton arkiillegerin niin kuin tavoite tai päämäärä on. Haluatko se niin kuin hallita maailmaa? Haluatko olla maailman niin kuin joku hallitsija tai joku jumala? Mitä se niin kuin haluaa? Laittakaa kommentteihin, jos teillä on minkälaisia veikkauksia. Ei ole vääriä vastauksia eikä myöskään oikeita, vaan niin kuin laittakaa vaan veikkauksia. Mä tuun vastaamaan teidän kommentteihin ja myös totta kai laittamaan sydämiä teidän kommentteihin. Eli laittakaa myös kommenttiin, jos teidän vaan tekee mieli. Mutta tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoo tämän videon tänne loppuun asti, koska mä arvostan kaikkia teistä todella paljon. Muistakaa viimeistään nyt, että tykkäys tällä videolla, kommentoikaa alas teidän MP tästä videosta. Ja muistakaa myös tilata mun kanavalle ilmoitusten kerran, että missä yhtäkään uutta videota mun kanavalla, koska tästä päivästä eteenpäin joka päivä tulee vähintään yksi video mun kanavalle tai koko kuukauden ajan. Ja mikä parasta, jos annatte mulle paljon hyvää palautetta, jätätte tykkäyksiä ja kommentteja niin edespäin, mä tuun myös jatkamaan noita päivittäisiä videoita maaliskuussa, huhtikuussa ja toukokuussa. Eli tosiaan, laittakaa tykkäyksiä plus kommentteja, jos haluatte nähdä päivittäisiä videoita. Mutta tosiaan, huomiseen videoon, siis jos joku puolesta, morjes!